idea. Mä veikkaan, että olisiko Chuck... Mä kuulla, se on... Taitaa olla Deathslinger. Michael Myers! Bloodfinger, Gemini, sama jätkä vissiin taas. Ei. Eikö? No joo. No, no jätkä kyllä puukotti mua oi, nyt. Mikä helvet? Se on se sama jätkä! Hyvä! Oh yeah. Ai vittu airships! Oh. Vittu! Destroyed one! Hyvä! Jumalauta se! Oi vittu! No! Joo, noin. Mä toi. Meillä ei niinku... Oi vittu, varakaa tiedä tarkkaan poja. Mua tuli niinku... No. Mitä mä jos saa? Meidän Tigeri menee. Varokaa tarkkaan puja kaveriko. Asu päähän. Ui, ui varo... Nyt toi, ehkä kannattaa... Toi just se vitu... Se Robin vitu... Näet sä ton stalkerin? Näet sä mitä se teki? Se vaan saa! Oiskohan se tuolla? Tai tuolla? Saa. Mitä? Mä oon maan alla! Mitä? Kato! Dude fucking traitor! Mitä tapahtuu? What happened? You left me! Siellä on kyllä jo ääni. Mut tuli melkein kylmät väreet. Se tuli ihan vittu kuin joku kunnon horror vittu. Kun sitä ei ikinä oleta, kun tää on vittu lasten peli. Tällä vittu titi palikkapeli vittu tällä 7-vuotiaalle. Sit yhtäkkiä aika kuulee jotain vittu. Jossa on vittu sun takana. Sä tuli, mitä helvet? Mä just säikäin Endermani. Mä just olin selittämässä, että sun takana tulee joku. Sit mä katon mun taakse, niin siinä on vittu Enderman. Kato vittu SCP, kun sitä se kattoo. Hei vittu! Se on ihan mun vittu, se katse, se on ihan legit kiinni musta, se vaan kattoo mun sen.